Mä otan repu tähän. Eli Elias vaan tulee kyytiin. Otan repu tänne. Taivassa luulla. Kyllä. Onks mulla nyt kaikki? On kyllä sen verran juotavaa. Musta tuntuu, että mä löydän telttaa. Mulla ei tullut melkein mitään. Mitä kaikkea sulla on? Mä oon ottanut yli yhdet bokserit, vaihtuvaatteet, sukat ja paita. Luottais se. Siinä on kaikki ruoka-elintarvikkeet ja sitten. Toinen oikeus on. Mä otin 2 matkaa. Mutta on myös kaikki viinat. Jaha. Mihis nää nyt laittaa? Siinähän se on hyvä. Meni ihan ovi kiinni. No en tiedä. Tää noin tonne. No niin, kännykkälompakko ei venä. Ei lompakolla tee mitään. Ei niin, mä jätän ainakin auttaa. Sitten. Onhan viinat mukana. Oo. Onhan ruuat mukana. Oo. Muuta ei tarvii. Poolon pitäis olla. Shit. Oli tos viikko. Oli vai? Jätetään tää. Laita siihen punaisen vielä. Täällä on vaikka mitä. Tai sit otetaan jonkun toisen teltta. Sinne mahtuu ihan hyvin. Haista paska. Aika hyvä pakkainen teltta. Käydäänkö Sakke vaalla? Sanotaan kupi menee. Ai niin, mulla jäi retkipuoli, mut sä et laittanut ovilukkoon. Se ois muuten... No ei. Kyllä me mennään tuon telttaan. Ei meitä ja auto mahtuu yksi. Kamerat roskii, eikö? Ei ilmaa. Kukaan ei ois nostanut sua. Tuo mitä äijä. Mä en oo nostanut. Ei tässä mitään. Mä oon kuulostanut sua. Tästä tulee hyvä slow mootio. Pelit alapuolella. Ei sekään saa. Ei se on Marjomaa. Meillä on dilemma. Marjomaa. Maailman paskimmat läpät ollut vuodesta 2000. Ei vittu, se on aika. Terve jammo. Sillä on aina tää. Ja sit siellä on tää. Niin, vittu se laittaa Tää. nää. Vittu peukalot tuonne piiloon vesisateessa ja loput on tässä näin paljon. Ja sit se on varmistettu. Vittu se on äärettä. Mitä suut? Onks mun evät jäljellä täällä? Juu. Niin, Kai. mut hyvä paistuu tässä. Oliks mä mietoin mukaan?
En vissi ottanut. Sulla oli se yksi. Sä laitat, mut se on laitot. Se ei oo enää sulla siinä autossa. Missäkään se ostit? Ei oo, se on. Mikä se on? Mikä ton nimi oli? Taloushankkeessa. Ei kun Saarioista. Mikä sen nimi on? Megahansmilla. Mä maksoin tosta alle 300 €. Onks se on kastike? HD. Ei oo. Ostakaa niitä Saarioista. Ostakaa se on aina. Niin näyttää mitä epäilyä. Mikä fiilis? Kato kamera. Tässä on uuteen nousu. Mä oon pistänyt vielä vittu tuuletuksen ihan vittu lämpimään. Ootko nyt Tomi valmis? No niin 200 metriä. Onks tää auki? On. Niin, täällä on nyt tuomentavaroit tonne makuupussiin. Mikä helvetti tää on, niin oli kova. Ja sit tää retkipönkky. Mitä täällä on? Makkarapaketti. Tää on varmaan kypsää jo. Niin voi olla. Noniin, kiitos. Nähdään. Moro. Äkkiä kotiin. Moi Viivi. Terve. Mehän Viivi sisälle. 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 Nyt toi tuli, joka on ottanut mua eilen kyytiin. Hei, laitapa hodariin nyt, siinä on sulle nyt. Ei, ei kun mä haluun maitoa. Maitoa. Ai toi on Onko kapula? Onko kapula? Joo. Muistatko mitä? Joo. Joo. Oli jo siellä vaikka mitä.